kapteeni Kristian Kuusela. Ari Wallin, sun plussin aikainen joukkuekaveri. Mitä sä nyt, kun sä katsot häntä tuolla kaukalossa ja vertaat siihen aikaan, kun te olette yhdessä pelannut, onko mies muuttunut? No, jonkun verran sanotaan monipuolistunut, että Krisseä käytetään nykyään vielä paljon alivoimassa, erittävä alivoimapelaaja. Ehkä silloin nuorempana tunnettiin enemmän semmoisella, vaikka oli kova työmyyrä, niin kumminkin semmoisena hyökkäyspään pelaajana, maalintekijänä. Nykyään ehkä vähän enemmän syöttelee, mitä aikaisemmin, että ennen oli semmoinen sniperityyppinen, nykyään myös pystyy jakamaan kiekkoa, mutta että huikea pelimies ja aina ollut semmoinen vastuuntuntunut, että se ei ole hävinnyt tuossa mihinkään. Ja kumma, kun ei hidastu, vaikka ikää tulee, se ei vaan hidastu, että toi rupeaa ärsyttää mun. Ja töitä tekee jatkuvasti. Tuntuu siltä, että jos Kristian Kuusela on tuolla karvaamassa ensimmäisenä, hän on kohta oman maalin takana jakamassa kiekkoja ja aloittamassa peliä. Joo, ei toi turhaa toi se tohon rintaan tullut, kun Peltola Juki lähti tuonne maailmalle. Et kyllä tämä kaveri on semmoinen, mikä joka ilta antaa kaikkensa ja tekee sen just niinku joukkueen edun mukaisesti, ettei oman edun mukaisesti. Ja tässä hyvää kuvaa vielä Krististä. Kyllä hän niinku välittää siitä, mitä tuolla kentällä tapahtuu.